Moikka! Tervetuloa kuuntelemaan erittäin mielenkiintoista aihetta tekoälystä. Tekoäly on ollut viime aikoina voimakkaasti esillä joka paikassa ja siitä keskustellaan kiivaasti niin mediassa kuin työpaikoillakin. Myös yritykset ja yrittäjät ovat joutuneet miettimään suhtautumistaan tekoälyyn ja sen käyttöön. Mitä siinä pitäisi tietää ja miten sitä voisi hyödyntää erityisesti yrityksen markkinoinnissa? Läptalkin vieraana on tänään markkinoinnin lehtori Lotta Toivonen, joka on kevään aikana valmentanut päijät hämäläisiä yrityksiä tekoälyn käytössä. Hei, tervetuloa Lotta. Kiitos, kiitos. Mennään suoraan asiaan. Mihin yritys voisi käyttää tekoälyä ja mitä se sitten mahdollistaa siellä markkinoinnissa? No ensimmäiseksi täytyy tehdä selkeä ero siihen tekoälyyn, että mihin me nyt keskitytään tässä valmennuksessa. Eli markkinoinnissa on jo pitkään ollut tällaista niin sanottua klassista tekoälyä, jota on hyödynnetty esimerkiksi sisältöjen personoinnissa, tuotesuosituksissa ja mainonnan kohdentamisessa. Mutta tässä meidän valmennuksessa me keskitytään generatiiviseen tekoälyyn, josta on kohdistunut nämä viime vuodet. Eli tekoäly, joka luo uusia teksti-, kuva-, video- ja äänisisältöjä tällaiseen koulutusdataa pohjautuen. Ja jos mennään itse asiaan, niin mahdollisuudet ovat lähes rajattomat ja on tosi paljon yrityksestä kiinni, että mitkä työkalut ja käyttötarkoitukset on sille soveltuvimmat. Olen itse hahmottanut tätä kokonaisuutta tällaisia neljää kategoriaa, jotka on sisältöjen ideointi ja suunnittelu. Eli esimerkiksi voidaan ideoida uusia tuotteita, innovoida yrityksessä, luoda uusia sisältöideoita. Sitten toinen käyttötarkoitus on tiedon tiivistäminen ja tekstin muokkaus. Eli pitkiä tekstejä pystyy tiivistämään, dokumentteja sieltä analysoimaan tietoa ja poimimaan erilaisia listauksia, tekemään taulukoita, kääntämään kieltä ja, ja niin edelleen. Ja sitten sitä voi hyödyntää taustatutkimukseen, eli esimerkiksi hankkia tietoa toimintaympäristöstä, markkinoista, kilpailijoista, erilaisista trendeistä. Ja sitten tietysti se ehkä käytetyin ominaisuus, eli sisällön tuotanto. Sillä voi tietenkin tuottaa erilaisia teksti-, kuva-, video-sisältöjä tehdä niitä kohdennetusti omille asiakkaille ja omalla tyylillä, omalla brändin äänensävyllä. Kyllä, toi lista, minkä, minkä sanoit tuossa lopussa, kuulosti varsin tutulta. Mutta se, että toi tuotesuositukset, mainon kohdentaminen, nekin on tekoälyä. Onko näin? Kyllä, kyllä, okay. joo. Eli, eli just perustuu tällaiseen klassiseen tekoälyyn, okay. kyllä, joo. Kyllä tämä lista, minkä sanoit tässä lopussa, niin se on se, mistä on pöhistö ainakin mun mielestä tässä viime vuodet, mutta tämä oli, tämä oli uutta tietoa. Jos mennään vielä vähän pidemmälle, niin mitkä ovat yleisimmin käytetyt tekoälytyökalut? Jos nyt erityisesti keskitytään tähän generatiiviseen tekoälyyn, niin kyllähän se ehdottomasti suosituin, tunnetuin on chat-gpt, mistä tämä kaikki pöhinä lähti liikkeelle – ja tässä meidänkin hankkeessa me valmennetaan tietenkin tätä työkalua. Lisäksi samankaltaisia on Googlen Gemini, Microsoftin Copilot, sitten kuvaan tuotantoa muun muassa Midjourney, Dali, Adobe Firefly ja sitten meidän valmennuksessa valmennetaan sellaista työkalua kuin Leonardo AI. Lisäksi me ollaan tähän meidän valmennukseen sisällytetty muita sellaisia työkaluja, joista voi olla yritykselle hyötyä esimerkiksi kanva, mikä on tosi käytetty sisällön tuotannossa, niin me ollaan opetettu sen tekoälyominaisuuksia. Lisäksi muun muassa Fotoroom, jolla voi luoda verkkokauppoihin tällaisia tuotekuvia. Ja sitten Heigen, mikä on ihan mielenkiintoinen tällainen oman videoavatarin luomiseen, eli sillä voi itsestään luoda tällaisen videokaksosen, joka höpöttelee sitten niitä asioita, mitä haluaa se höpöttelevän. Ja tämä video voidaan niin kääntää myös eri kielille, Et esimerkiksi mä loin tätä valmennusta varten itsestäni sellaisen videon, missä esittelin sitä meidän valmennuspäivän sisältöä ja sitten puhuin saman tekstin myöskin espanjan kielellä, jota en valitettavasti ihan niin hyvin osaa. Mutta tämä on tosi hyödyllinen työkalu, että itse esimerkiksi on ajatellut, että voi hyödyntää verkkoopetuksessa. Ei tarvi joka kerta lähteä sitä videoluomaa alusta lähtien, kun sisällöt vaikka muunkin alalla digimarkkinoinnissa muuttuu tosi nopeasti, että voi tehdä pieniä muutoksia siihen tekstiin ja sitten se video muokkautuu sitä mukaan, että, et monille yrityksille on varmasti hyödyllinen myös tällainen sisällön tuotanto, koulutussisältöihin ja esimerkiksi vaikka tuoteesittelyihin. Mutta näitä työkaluja löytyy vaikka kuinka paljon ja niitä tulee oikeasti joka viikko lisää vaikka kuinka paljon. Ja oikeastaan kaikissa suuremmissa markkinoinnin työkaluissa niin on jo tullut tekoälyominaisuuksia niiden yhteyteen, mutta eri käyttötarkoituksiin niitä on olemassa vaikka ja kuinka paljon enkä edes tiedä kaikkia. Hei, kerro esimerkkejä, että miten valita tarpeen mukainen tekoälytyökalu, että miten yrityskohtaisuus näkyy? No kyllä nämä perussovellukset, kuten ChatGPT, on sellaisia, joista yleensä kannattaa aloittaa se harjoittelu. Mutta sitten jos on joku sellainen spesifi tarve, esimerkiksi halutaan joku tietynlainen videotyökalu tai teko tietty työkalu, niin silloin kannattaa etsiä tietoa ihan netistä, selailla vähän muiden mielipiteitä ja yksi suositus on, että kannattaa liittyä tällaisiin sosiaalisen median keskusteluryhmiin. Niissä on tosi aktiivista keskustelua ja siellä on paljon myös paikalla alan ihan huippuasiantuntijoita, jotka tosi aktiivisesti antaa apua ihan peruskäyttäjien tarpeisiin. Että siellä jaetaan kyllä paljon vinkkejä ja osaamista. Mistä sitten noita keskusteluryhmiä löytää? Sanoit, että sosiaalisesta mediasta, mutta onko jotain tarkempaa paikkaa? Mikä on nyt suosittu tällä hetkellä alan piirissä? No, itse asiassa yksi suositus on LinkedInistä löytyvä tällainen tekoälytestissä, jota luotsaa Jukka-niittymä, joka on yksi tällainen alan huipputekijä. Toinen hyvä ryhmä on Facebookista löytyvä tällainen keskusteluryhmä, tekoäly AI. Että siellä on tosi paljon porukkaa ja alan asiantuntijoita mukana. Okei, pitää käydä tutustumassa. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Kyllä näitä on tullut kaikkea testailtua, mutta ei ole ikin tullut keskusteltua kenenkään kanssa, että mikä on se paras paikka. Mutta hei, mennään sitten eteenpäin. Eli minkälaisia väärinkäsityksiä mielestäsi tekoälyn käyttöön voisi liittyä? No jonkun verran huomaa sellaista, että osa ihmisistä kuvittelee tekoälyä ratkaisevan ihan kaikki ongelmat ja että tässä voi alkaa ihan alan kuin alan asiantuntijaksi tältä istumalta. Mutta keskeistä siinä tekoälyn käytössä on ne promptit eli kehotteet ja se vaatii kyllä jonkun verran asiantuntemusta, että ylipäätään osaa esittää oikeanlaisia kysymyksiä ja pyyntöjä. Lisäksi tekoäly tuottaa virheellisiä vastauksia ja välillä saattaa kuulostaa siltikin tosi uskottavalta, mutta ainoastaan asiantuntija huomaa heti, että faktat on pielessä. Esimerkiksi ChatGPT:n alalaidassakin lukee, että ChatGPT voi tehdä virheitä ja he suosittelee myös tarkastamaan kaikki tärkeät tiedot. Eli älä ikinä julkaise mitään, mitä et ole ajatuksen kanssa itse tarkistanut ensin. Kuvien suhteen on ihan sama juttu, että jos sä tiedät, että sulla itsellä ei ole sellaista luontaista lahjakkuutta visuaaliseen sisällön tuotantoon, niin kannattaa kyllä jättää homma ammattilaiselle. En todellakaan sano, että ei kannata mitään sisältöjä tai kuvia itse tuottaa, mutta kannattaa kuitenkin katsoa kriittisellä silmällä, että onko tämä kuva oikeasti laadukas ja meidän brändin mukainen kuvissa voi olla myös ihan selkeitä virheitä, kuten vaikka useampi sormi, mitä oikeasti pitäisi olla tai sitten oudosti taipuvia asioita. Eli kannattaa katsoa ne kuvat myös huolellisesti läpi. Ja sitten myöskin se, että näissä erilaisissa video- ja kuvasovelluksissa niin kyllä sillä lähdemateriaalilla on tosi paljon merkitystä, että mikä on se lopputulos, että laadukkaasti kuvattu videosisältö, sillä saa ehdottomasti hienompia lopputuloksia vaikka siellä Heigen palvelussa. Muistan täysin itse, kun sanoit tästä, että kymmenen sormea tai asiat taipuu just niin kuin ei pitäisi. Muistan, se oli alkuaikoina varmaan iso juttu, mutta eihän sitä nyt enää Varmaan nämä, en mä ole nähnyt pitkään aikoihin ylimääräisiä sormia, mutta kai sitä tapahtuu vieläkin. Kyllä, viimeksi meillä oli eilen koulutus, missä <coughs> nähtiin näitä esimerkkejä aika paljon. Että, että kyllä, jos on taitava promptaaja ja osaa näitä käyttää, niin ilman muuta sieltä saa vaikka minkälaisia hienoja tuloksia ulos, mutta Riippuen vähän sovelluksesta ja siitä käytöstä, niin, niin tota, kyllä se vaan näin on, että siellä tulee edelleenkin niitä ihan samoja virheitä. Okei, hauska kuulla. Mitä tota haittoja tekoälyn käyttöön voi sitten liittyä? No ehkä just eniten tähän, että se kriittisyys puuttuu ja sitten kiireessä julkaistaan sisältöä tarkastamatta. Sitä, että mitä siellä oikeasti lukee tai minkälaisia kuvia siellä on. Et meillä on valmennuksessakin ollut esimerkki tästä, että, että kuinka käytetään tuotekuvina tekoälyn luomia kuvia. Ja kannattaa kuitenkin muistaa, että harhaanjohtava markkinointi ei ole ennenkään ollut sallittua, eli pitää sekata se, että vastaako se kuva todella sitä todellisuutta, varsinkin jos tuotekuvana käyttää. Toki tällaisia oikeasti luovia ja erikoisia kuvia voi, voi hyödyntää, jotka on tekoälyn luomia, mutta ei tuotekuvina, vaan enemmänkin sitten sellaiseen brändäystarkoitukseen tai, tai sellaiseen sisältöön, josta on selkeästi havaittavissa, että tämä ei olekaan mukainen. Tai sitten toinen on just se, että faktoja ei tarkisteta ja lähdetään hyödyntämään aiheessa, josta ei itse tiedetä tarpeeksi ja silloin myös on vaikeaa huomata omituisuuksia. Et Chat GPT esimerkiksi antaa aina kyllä sen vastauksen ihan mihin tahansa kysymykseen, mutta se valehtelee ihan sumeilematta. Et siellä saattaa olla sellaisia asioita, mitkä kuulostaa peruskäyttäjälle aivan totuudenmukaisilta, mutta ainoastaan asiantuntija voi havaita, että tämä on ihan puppua tämä homma vaikka en itse mikään asiantuntija olekaan, mutta puhuit noista tekoälyllä luoduista tuotekuvista, niin niitä on alkanut näkymään jo Lahdessakin katukuvassa ja joka kerta, kun semmoisen näkee, niin mä oon aina ihan silleen, että vautsi ja sit mä tarkkaan jokaisen yksityiskohdan, että tämä näyttää niin, niin tekoälyn luomalta, mutta ei tässä kyllä niin kuin virheitä ole, mutta onpa jännä, mutta mihin tämäkin menee, Eikö, niitäkään ei tarvi vissiin millään tavalla niin kuin leimata että nämä on tehty ailla, vaan ne vaan saa olla. No itse asiassa uutta lainsäädäntöä on tulossa ja siinä on se vuoden siirtymä aika nyt en ihan tarkkaan muissa alkuvuodesta muistaakseni okay. niin tuli tämä laki ja vuoden siirtymä aika siihen että ei saa johtaa harhaa että täytyy olla selkeästi merkitty ne tekoälyn Joo. luomat kuvat että Todellisuus sitten tulee näyttämään, että mi mitä se tarkoittaa. Niin ja miten huomataan se, että mikä on tehty tekoälyllä. Se paranee joka vuosi entisestään kuvageneraatio, Niin huomataanko sitten jossain vaiheessa enää sitä eroa ihmisen ja Ain välillä? Kyllä. Saa nähdä. Kyllä. Ja kyllähän esimerkiksi sellaiset kuvat, missä on hyödynnetty vaikka sitä oikeaa tuotekuvaa, on joitakin esimerkkejä. Eilen esimerkiksi esittelin tuolla valmennuksessa sellaista, että otetaan se valokuva siitä itse tuotteesta ja sitten luodaan se taustaympäristö. Vaikka keittiöön laitetaan joku ketsuppipullo tai tämän tyyppistä, niin kyllähän se helpottaa tosi paljon sitä sisällön tuotantoa, kun ei tarvi enää koko kuvausrekvisiittaa rakentaa ja ottaa niitä valokuvia. Mitä jos yritys päättää, että ei halua millään tavalla hyödyntää tekoälyä. Eli ei ole sen kanssa missään tekemisissä. Onko sellainen kohtalokasta liiketoiminnan kannalta? Kaatuuko liiketoiminta nyt tähän? No, riippuu tosi paljon alasta, että, että kuinka paljon se vaikuttaa. Osalle voi olla kohtalokasta, mutta sitten taas tiettyjä yrityksiä, joihin se ei. Vaikuta niin paljon, että kyllä mä sanoisin, että markkinointiala, markkinointitoimistot, vaikka on sellainen ala, joiden on vähän niin kuin pakko lähteä siihen nyt mukaan. Mutta sitten jos mietitään vaikka hyvin kärjistettyä esimerkkiä, kuten tori torimyyjä, torikauppias, joka myy tuolla perunoita, niin kyllähän hänkin pystyy nopeuttamaan tiettyjä asioita varmasti sen kautta ja voi löytää hyötykäyttöä, mutta ei ole niin suurta vaikutusta. Mutta Kyllä mä oikeasti suosittelisin ihan jokaiselle katsomaan, että mitä mahdollisuuksia sieltä löytyy, koska se kuitenkin säästää aikaa ja tuo tehokkuutta moniin asioihin. Ja sitten voi oikeasti tuoda kilpailuetua niihin muihin nähden, että, että kannattaa testata ainakin, että olisiko siitä omalle yritykselle jonkunnäköistä hyötyä. Okei, tosi mielenkiintoista. Pitää ruveta testailemaan eri työkaluja enemmänkin. On ollut tähän mennessä vain chat GPT ja kuvan työkalut, mutta olisikohan niitä jotain muita? No, keskustellaan siitä ehkä myöhemmin lisää. Mutta hei, mä oon kuullut puhetta siitä, että esimerkiksi mainostoimistot pelkäävät tekoälyn vievän asiakkaita, koska nythän sisältöjä voidaan tehdä ihan ite. Onko tämä pelko ihan turhaa? No, tästä on varmaan monenlaisia näkökulmia. En mä korostan, että tämä on oma näkemykseni asiasta, mutta Kyllähän fakta on se, että osa töistä tulee varmasti jäämään, kun niitä pystytään helposti itse toteuttamaan. Eli kyllä yrittäjät varmasti alkaa enemmän tuottamaan erilaisia kuva- ja tekstisisältöjä. Mutta kuten tuossa jo aiemminkin mainitsin, niin ei näe täysin korpaa asiantuntijoiden osaamista, ja se kannattaa myös yrittäjien huomioida vaikka markkinointi, niin sitä ei todellakaan aloiteta siitä mediasisältöjen suunnittelusta, kuten se valitettavasti usein ymmärretään, vaan ensin pitää luoda sellainen syvällinen ymmärrys siitä kohderyhmästä, jotta pystytään oikeasti muotoilemaan sellaisia sisältöjä, viestejä, joilla me saadaan aikaan se haluttu vaikutus ja myöskin niitä oikeasti konkreettisia tuloksia, eli vaikka myyntiä. Mä viittaan tässä nyt taas siihen promptaukseen, eli tekoälylle pitää osata antaa niitä oikeita käskyjä ja tällaiset asiat vaatii jo aika syvällistä osaamista. Myös siinä promptauksessa niin täytyy huomioida se, että ei sille voi antaa pyyntöä, että tee mulle markkinointisuunnitelma, vaan pilkkoa se pienempi osi. Ja kyllähän se ChatGPT antaa sulle sen markkinointisuunnitelmankin, koska se tuottaa ihan mihin tahansa kysymykseen melkein niitä vastauksia, mutta se, että kuinka hyvä se markkinointisuunnitelma on, niin, niin tota, se on sitten taas toinen juttu. On myös tosi vaikea kuvitella tilannetta, että tekoäly tuottaisi kenen tahansa käsissä täysin brändin mukaisia sisältöjä, joilla on haluttuja vaikutuksia. Vaikka nämä työkalut kehittyy oikeasti koko ajan ja huomaa ihan huikean kehityksen tässä nyt vaikka ihan puolen vuodenkin aikana, niin silti kyllä nämä työkalut herää eloa niiden graafisen alan ammattilaisten valokuvaajien ja muiden mediatuotannon osaajien käsissä. Että ne osaa promptailla oikein, tietää valaistustekniikoista ja erilaisista tyyleistä ja muista, että, että kyllä mä olen, nähnyt niin kuin ihan huikeita sisältöjä, mitä näillä saa irti, mutta kyllä ne on niiden ammattilaisten tuottamia. Mun mielipide on se, että kyllä sellaiset muovisen näköiset tekoälykuvat on tosi luotaan työtäviä ja luo jopa pikkasen sellaista epäilyttävää mielikuvaa yrityksestä, mutta korostan taas, että tämä on mun näkemys, että osa, osa sit saattaa ottaa sellaisetkin kuvat ihan hyvin, että täytyy miettiä vaan, että missä käyttötarkoituksessa niitä hyödyntää. Mutta sitten taas se, että jos ne on tehty tekoälyllä hyvin, niin voihan ne oikeasti olla todella vaikuttaviakin ja tekoälyllä pystyy luomaan sellaisia kuvia, mikä ei olisi sitten tällaisessa oikeassa maailmassa mahdollistakaan. Erittäin mielenkiintoista. Ei, tota, sä oot kevään mittaa valmentanut useita yrityksiä tekoälystä tehokkuutta ja asiakkuuksia valmennuksessa. Niin mihin yrittäjät ovat erityisesti halunneet keskittyä tai mistä ne on halunnut saada oppia? No eniten on kiinnostanut erilaiset tekstikuva- ja videosisällöt. Ja se on varmaan se käyttötarkoitus, mikä yleisesti onkin se tunnetuin. Mutta osa on kyllä tullut mukaan taas silleen, että ei ole osannut edes määritellä sitä, että mihin sitä haluaa hyödyntää tai mikä kiinnostaa eniten, vaan on halunnut nähdä kaikkia, että mikä ylipäätään on mahdollista. Ja on ihan mielenkiintoista, kun meillä on nyt nämä valmennuspäivät ohi tältä keväältä ja meillä on vielä lopputilaisuus tällainen leijonan luola, jossa yritykset pääsee esittelemään, että miten ne on kehittänyt omaa liiketoimintaa tekoälysovellusten avulla, että miten ne on tuonut näitä valmennuksen oppeja siihen käytäntöön. Sitten viimeistään me nähdään, että, että mitä kaikkea on pystytty kehittämään, vaikka on niitä kyllä tässä valmennuspäivien aikanakin jo tullut esille, että esimerkiksi eilen halotettiin keskustelemalla siitä, että, että miten kukanenkin on sitä jo hyödyntänyt. No joo, voin, voin samaistua tuohon, mitä sanoit, että on yrittäjä tullut ilman, että on ollut mitään tietoa näistä työkaluista, kun nykyään tuntuu, että niitä on sovelluksia, palveluita on satoja, ellei jopa tuhansia, en tiedä. Ymmärrän, että ei tiedä asiasta, eikä välttämättä halunnut ottaa selvääkään vielä. Joo, kyllä. Et on varmasti tuhansia, ellei jopa kymmeniä tuhansia erilaisia sovelluksia, että ei mikään ihme, ettei niistä vielä tiedä. Ja sitten se, miten nopeasti nämä asiat kehittyy. Yksi, mikä on myös vaikeuttanut, niin näiden tunnetuimpienkin tekoälysovellusten nimet on muuttunut tässä matkan varrella. Et välillä on ollut vähän itsekin vaikea pysyä mukana, että mistäs nyt puhutaan ja mitäs nimeä pitikää käyttää, että tuo sellaista lisähaastetta tähän tekemiseen. Nyt niin kun puhuttiin tästä, että näitä on niin paljon näitä sovelluksia, niin tiedätkö sä mitään listaa tai paikkaa, mistä löytyisi listaa näistä kaikista sovelluksista? Jos niitä on tuhansia, niin eihän mä voi löytää niitä kaikkia, mille mulla olisi vaikka tarvetta. En itse asiassa ole ihan varma siitä, että onko jotain paikkaa, missä olisi kerättynä ihan kaikki mahdolliset tekoälysovellukset. Mutta hyvänä vinkkinä se aiemmin mainittu LinkedIn-ryhmä tekoälytestissä, niin siellä Ei kyllä vanha. testataan ne kaikista parhaimmat sovellukset. Et siellä on kyllä listattuna ne sellaiset potentiaalisimmat siihen yrityksen käyttöön. Pitääkin käydä testaamassa. Mutta hei, sitten jos mennään taas vähän eteenpäin, niin tekoälytyökalut yleistyy, siis hurjaa vauhtia, kuten ollaan puhuttukin, niin niitä käytetään yhä enemmän monessa eri yhteydessä. Tässä voi tulla aika kova ähky, koska eihän näin kaikkiin työkaluihin voi perehtyä. Minkä neuvonsa antaisit sellaiselle, joka haluaa hyödyntää tekoälyä, mutta ei tiedä tosiaan, että mistä aloittaa? No, Kyllä mä suosittelisin aloittamaan siitä jo moneen kertaan mainitusta chat-GPTstä, erityisesti nyt kun tämän viikon maanantaina julkaistiin tämä uusi GPT-4O-kielimalli, joka on tuonut myös ilmaisen version käyttäjille sellaisia ominaisuuksia, jotka on ainoastaan aiemmin ollut sille plus-version käyttäjille. Et esimerkiksi siellä on tullut se nettiselausmahdollisuus. Sitten voi syöttää sinne erilaisia kuvia, tiedostoja ja tehdä niistä analyysejä, mikä on todella hyvä ominaisuus. Ja sitten siellä on se data-analyysi-ominaisuus. Sen lisäksi tämä gpt kauppa niin sanottu, niin on, on avautunut ilmaiskäyttäjille. Eli siellä on tällaisia kustomoituja muiden luomia GPT-malleja, jotka on tarkoitettu tiettyihin käyttötarkoituksiin. Mitä nämä tuo, mitä hyötyä, niin just se, että oppii hyödyntämään sitä chat tä oikealla tavalla. Eli se on aika rajallista se käyttö, jos ainoastaan kyselee siltä koulutetulta kielimallilta niitä asioita. Et esimerkiksi kuvista sä pystyt tekemään erilaisia analyyseja. Mä oon muun muassa omassa valmennuksessa niin esimerkkinä tuonut sellaisen kuvan, jossa on erilaisia ruoka-aineita, ja sitten pyysin chat -Gpttä luomaan niistä erilaisia tällaisia reseptejä ja muun muassa tällaiseen tulkintaan, niin, niin sitä pystyy hyödyntämään. Mutta jos miettii sitten taas, että mihin yritykset sitä voi hyödyntää, niin vaikka tuotekuvausten tekoa. Mulla oli esimerkkinä tällainen tuote, itse asiassa vedenkeitin, josta mä pyysin chat-gpttä luomaan tuotekuvauksen ja hyödyntämään siihen internettiä. Pitää huomioida se, että tietää myös käyttäjät, koska sitä nettiominaisuutta pitää hyödyntää. Et kun se kielimalli kyllä vastaa jokaiseen kysymykseen sen koulutusdatan perusteella, mutta jos, jos tälle mietitään vaikka hintatietoja, tuotetietoja va tai vaikka säätietoja, jotka on niinku oikeasti ajankohtaisia ja se tieto täytyy löytää nyt just tänä päivänä, niin silloin pitää pyytää sitä chat GPTtä käyttämään sitä nettiominaisuutta siinä vastauksessa. Suuri osa näistä ominaisuuksista on jo käytössä, mutta vielä osa on tulossa. Esimerkiksi odotan innolla sitä videoanalyysimahdollisuutta, eli tämä uusi kielimalli pystyy tekemään samanlaista tulkintaa videokuvasta ihan reaaliaikaisesti. Ja lisäksi se ääni, mahdollisuus, että, että kuinka se on kehittynyt. Tämä audiohan on ollut jo pitkään käytössä, eli sä voit käytännössä jutella chat GPT kanssa, mutta se tuleva kielimalli, niin se vastaa vielä ihmismäisemmin. Sen äänen sävy on sellainen niin kuin oikean ihmisen äänen sävy, ja se pystyy muun muassa vaikka laulamaan vastauksia, jos haluaa. Ja sitten se on sellaista oikeasti reaaliaikaista, että ei tarvitse odotella niitä chat GPT vastauksia. Mutta tämä ei ole nyt tällä hetkellä vielä tullut, mutta ehkä jo silloin kun tämä jakso on julkaistu, niin on jo saatavilla. Uh, erittäin mielenkiintoista. Odotan tätä innolla. Mutta mä suosittelen aloittamaan, ihan vaan kokeilemaan pienellä kynnyksellä, että miten se toimii. Et välillä tuntuu, kun itsekin on osallistunut monenlaisiin koulutuksiin ja webinaareihin, niin tästä kehotteiden laatimisesta tehdään välillä vähän turhankin hankalaa, että niiden pitää olla kauhean pitkiä ja tarkkaan mietittyjä. Mutta ihan oikeasti todellisuudessa niin tämä on chat-käyttöliittymä, ja sä voit pyytää sitä tekemään ihan mitä tahansa. Ja sitten kun sä saat sen vastauksen, niin sä voit pyytää, tarkentamaan, muokkaamaan, vaihtamaan vähän sitä sävyä, miten, miten se vastaus on tullut. Eli se tulos ei tarvi olla lopullinen. Ja pikkuhiljaa voi sitten alkaa harjoittelemaan niitä promptauksen perusteita, kuten vaikka roolittaa Chat GPTtä erilaisia tehtäviä tai siitä antaa jotain lisäkontekstia siihen omaa pyyntöön. Mutta mä kerroin tästä audioominaisuudesta, jonka kanssa voi jutella ihan niin kuin ihmiselle, niin mä voisin itse asiassa näyttääkin, että miten se toimii. Moikka, chat GPT. Moikka, miten menee? No ihan hyvin, kiitos kysymästä. Mä oon täällä Lab Talk podcastissa vieraana. Tämä on tällainen Lab-ammattikorkeakoulun oma podcast ja mä haluaisin vähän esitellä sun tätä ominaisuutta, että miten sä toimit. Niin voisitko sä vaikka kertoa meille runon, sellaisen hassun hauskan runon suomen kielellä tästä Laptop podcastista? Totta kai. Tässäpä tulee laptop podcast. Kuuletko sen tarinoita täynnä? Mikä ihmeellinen? Jokaisessa jaksossa yllätyksiä piilee. Vieraana voi olla vaikka kukalie, Opettajat, opiskelijat ja asiantuntijat jakavat tietonsa ja ajatukset kantavat. Hassut jutut, naurut ja viisaus yhdessä. Laptalkin ääni, sitä kuunnellaan yhä. Aiheena markkinointi ja digitaalisuus. Kaikille löytyy varmasti mielenkiintoisuus. Jokainen jakso on pieni seikkailu. Laptalk podcast, se on ihan mahtailu. Mitäs tykkäät tästä runosta? Tosi jees. Hyvä juttu. Onko jotain muuta, mistä haluaisit meidän juttelevan podcastissa? Jep, se oli siinä. <laughs> Olipa hieno. Kyllä hieno, hieno ensimmäinen versio. Mä ootan, että toi saadaan tosta ihan täydellisyyteensä. Kyllä, vähän harmittaa. Mä halunnut päästä sen jo laulamaan tässä jonkun tekemään vaikka laulun podcastista, mutta valitettavasti ei ollut vielä ulkona se ominaisuus. Voi harmi, mä olisin halunnut kuulla sen. <laughs> Mutta kohta aletaan olla podcastin loppuvaiheilla ja viimeisiä kysymyksiä viedään. Entä jos yksin aloittaminen tuntuu hankalalta? Mistä mä voisin hakea neuvoja tai opastusta? No ihan ensimmäisenä edelleen ne ryhmät, mistä jo tässä mainitsinkin. Ja sitten ihan verkossa löytyy nykyään tosi paljon erilaisia oppaita ja materiaaleja näiden yleisimpien työkalujen käytöstä. Lisäksi meillä on tietysti tämä meidän tekoälystä tehokkuutta ja asiakkuuksia hanke yhdessä Ladekin kanssa, jossa me valmennetaan päijät yrityksiä hyödyntämään tekoälyä. Meillä on nyt ensimmäinen valmennuskierros ohi ja vielä kolme valmennusta on tulossa, joihin voi hakea mukaan päijät yritykset. Tässä hankkeessa on myös kehitteillä Ladekin toimesta tällainen pysyvä tekoälyklubi aiheesta kiinnostuneille, että sinne voi kyllä tulla mukaan kuka tahansa. Ja meidän tästä valmennuksesta löytyy tietoa läpin verkkosivuilta, ihan esimerkiksi googlaamalla tämä meidän hankkeen nimi, mikä oli tekoälystä, tehokkuutta ja asiakkuuksia, ja sieltä löytyy meidän projektipäällikön Ninni Andelinin yhteystiedot, että hänen voi ottaa yhteyttä, jos on kiinnostunut osallistumaan. Sellainen pieni varoituksen sana, että valmennus on ollut ihan hurjan suosittu. Meillä on itse asiassa enemmän osallistujia nyt keväänä mukana, mikä meillä oli suunnitelmissa ja tiedän, että syksyn ryhmäkin on jo melkein täynnä, mutta kuten sanoin, niin kolme on vielä tulossa ja joitakin paikkoja on vielä vapaana myös tähän syksyn ryhmään. Eli kannattaa ilmoittautua pikaisesti mukaan, jos haluaa tulla. No niin, ei kun ilmoittautumaan. Kuulostaa erittäin mielenkiintoiselta. Eli Ninni Andeliini on yhteystietoina ja löytyy netistä hankkeen nimellä yhteystiedot. Mutta hei, kiitos, kiitos paljon Lotta. Tämä oli nyt tässä. Kiitos paljon. Oli tosi hauska ja uusi kokemus itselleni. Kyllä, erittäin mielenkiintoista jutella ai -stä. Siitä, oh, AI, iso aihe. <laughs> kiitos. Kiitos.